Jack Villeneuve vain pisteen päässä Michael Schumacherista, mutta Schumacher on kakkosruudussa. Hänellä on 1,5 auton mittaa siis Villeneuveillä etulyöntiä tuossa lähtötilanteessa ja sitten valot syttyvät. Ja kun ne sammuvat, kierrokset nousevat valtavasti ja nyt tapahtuu startti. Sieltä näyttää hyvä lähde, mutta Schumacher saa liian paremmin. Schumacher menee menojaan, hän saa erittäin hyvän lähdön. Ensimmäinen mutka on todella vaikea, sinne mentiin rintarinnan. Kuka oli tulee toiseksi, onko Frentzen vai Villeneuve? Villeneuve taisi ottaa tuon kakkospaikan. Ja Häkkinen vaikutti, että hän oli 4. sijalla. Schumacher sai aivan unelmallisen lähdön siitä. Villeneuve, Frentzen, Häkkinen. Siinä 4 kärki, mahdollisesti tuli Häkkinen 4. Ja mennään tuolla selostuskopin takana. Schumacherilla todella huikean hieno lähtö. Hän pystyy painamaan aivan ylivoimaiseen kiihdytykseen tuossa. Ja nyt pasmat ovat kyllä Villeneuveillä sekaisin, sen tiedämme. Ja nyt se nähdään tuo lähtökiihdytys vielä. Villeneuveille heikko startti. Sitten sieltä tulee Frentzen, näkee tuon välikön siitä. Häkkinen sai hyvän lähdön, Hill kohtuu vaisun ja sitten siinä oli keskikohdassa vaikeuksia. Salo tulee sieltä mainitsi myöskin ja kuittaa juuri lähtökiihdytyksessä tuon tilanteen. Ja nyt näemme tämän tilanteen vielä ihan selvästi. Mennään sutimisen esto. Toimii hyvin Ferrari-autossa, jos sitä siellä on. Mutta Ferrariahan on koko kauden ajan, ainakin Williams-tallin ja monien muidenkin puolesta, vähän syytetty siihen suuntaan. Tässä olemme Frentzenin kyydissä ilmiselvästi Villeneuve laskee Frentzenin ohi. Tämä on ennakkoon suunniteltua toimintaa. Toisaalta tiukaksi se meni tuohon mutkaan, mutta kuitenkin Frentzen tulee sieltä ja pääsee toiseksi. Kyllä.